Kysymään. Tästä. Hyviä. Moi. Että mitä nimi on? Minä olen Anette Törmänen, olen 18 vuotta vanha. Menen kouluun Vesisaaressa, mutta asun Anjoella. Moi. Minä olen Sigrid. Olen 18 vuotta vanha. Minä pelän jalkapalloa nudilla ja minä hiihtää. Moi, minä nimi on Lisbeth Törmänen ja minä olen 17-vuotia vanha, pian 18. Minä pelään jalkapalloa Kerola Pulasjanilla vapaa-ajallani ja on ystäväni kanssa. Moi. Minä olen Sofia Stock. Minä olen 18 vuotta vanha. Minä tykkään laulaa ja soittaa gitaraa. Moi, minun nimeni on Miriam. Minä olen 18 vuotta vanha ja minä olen kotoisin Norjasta. Moi moi! Näkemiin! Moi moi.